Venäläisen sortovallan yhä kasvava paine puristi suomalaisen kansan ehtymättömästä uhrimielestä esiin sen valtavan sankaritarun, jonka tämän edellisen maailmansodan vuosina opimme tuntemaan jääkäriliikkeen nimellä. Noina aikoina solmittiin verisitein se katkeamaton aseveljeys, jonka muistomerkin paljastustilaisuudessa Lokstedtissa kesällä 1939 oli saapuvilla suuri suomalainen jääkäri ja heimosoturi retkikunta. Lokstedtin leirialueella heräsi uudelleen henkiinsä luja ja taipumaton saksalaisen ja suomalaisen soturin yhteistunto, jonka perinteet ovat vuosisataiset. Saksalais-suomalainen soturiretkikunta on juuri saapunut kasarmialueen muistorikkaalle juhlapaikalle. Ohi vilahtavat sekä raskaat että riemukkaat päivät ja kokemukset. Ja juhlapäivänä loistaa jokaisen läsnäolijan kasvoista se vakava tietoisuus, että isänmaan kutsu on ylinnä kaikkea muuta. Vähitellen järjestetään sotilaallisesti täsmällisiin rivistöihin ja odotetaan marssikäskyä. Nyt, kuten niin monta kertaa ennenkin niinä aikoina, jolloin suomalainen mies saksalaisen toverinsa opastuksella perehtyi soturin karskiin ammattiin ja vaativiin taitoihin. Jääkärilippu tekee kunniaa, ryhti terästyy, kohdakkoin marssi alkaa. Taajoina, päättäväisinä rivistöinä astuvat kaikkia yhteiskuntakerroksia edustavat suomalaiset miehet, jotka aina ovat olleet alttiit antamaan kaikkensa maansa hyväksi. Suomen puhdas siniristiviiri liehuu ylpeänä juhlapaikan lähellä ja väki tungeksii päästäkseen näkemään aseveljien kunnianosoitusta sankarilliselle jääkäripataljoona 27. Perinnepataljonan kunniakomppania marssii paikalle ottaakseen haltuunsa ja hoitoonsa nyt paljastettavan patsaan. Kenraali Valve tarkastaa kunniakomppanian seurassaan muun muassa Saksan rintamamiesliiton puheenjohtaja Coburgin herttua ja kenraali von Falkenhorst. Läsnä on myöskin eversti Ausfeld, jonka nimi lähtemättömästi piirtyi suomalaisen vapaustaistelun historiaan. Martti Mustakallio pitää patsaan paljastuspuheen.
Patsaan vastaanottaa kenraali von Falkenhorst ja luovuttaa sen ytimekkäin sanoin jääkäripataljona 27 perinnepataljonan haltuun. Kenraali von Falkenhorstin jälkeen puhuu vielä Suomen Berliinin lähettiläs. Jääkäriliiton puheenjohtaja Eversti Gustafsson esittää aktivistien ja jääkäripataljonan historiikin pääpiirteet. Vakavien, velvoittavien puheiden jälkeen lasketaan patsaan juurelle suuri joukko eri järjestöjen seppeleitä. Juhlallisuuksien päätyttyä elvytetään vanhoja muistoja muun muassa Kanttiini 5 edustalla, samoin Café Schüttin luona, ja muistellaan yhdessä näiden laitosten vielä elossa olevien omistajien kanssa sitä vieraanvaraisuutta, mikä täällä ehtymättömänä tuli suomalaisten osaksi. Automatka pienen Itzehoen kaupungin idyllisiä katuja pitkin verestää edelleen sarjan värikkäitä vaihtelevia muistoja. Saksan, Ranskan vuosina 1870 ja 71 käymän sodan muistomerkkiäkin katsotaan. Ja pienen Kellinghusenin hautausmaalla lasketaan seppele 3 suomalaisen viimeiselle leposijalle. Saksalaisten maaperällä kaatuneiden suomalaisten sankarien hautoja kukitetaan myös. Suomen graniitista hakattu patsas säilyttää Saksan maaperällä läpi aikojen Lokstedtin aseveljien sytyttävän muiston. Päivä 41 oli värikäs ja vaiherikas aamusta iltaan. Samaan aikaan kun naapuri pakkasi matkalaukkujaan, suoritti täällä käymässä oleva saksalainen kenraali Erfurt kunniakäynnin vanhan kirkon puistossa sijaitseville sankarihaudoille. Saksan täkäläisen sotilasasiamiehen, kenraalimajuri Tuompon ja muun seurueensa kanssa hiljeni kenraali hetkeksi saksalais-suomalaisen aseveljeyden muistomerkkien ääreen.
Haka- ja rautaristikuvioin varustetut seppeleet kertoivat omalla kielellään, että se aseveljeys jatkuu yhä. Hietaniemen sankarihaudoilla suoritti kenraali Erfurt samanlaisen kunnianosoituksen viime sotamme sankarivainajille, jotka lepäävät vapaan isänmaan povessa rintarinnan, niin kuin he, kaikkien yhteiskuntakerrosten pojat, olivat taistelleetkin. Kenties jokainen tästä tuhatlukuisesta yleisöstä kohotti entistä hartaampana katseensa vapautemme ja itsenäisyytemme sinivalkeaa symbolia kohti. Kenties jokainen tunsi juuri tänä juhannuksena, että nämä värit, tämä maa ja nämä vedet ovat meidän eikä kenenkään muun.